Vallu, älä. Näin. Mitä? Miten? Eiks toi mennyt? Joo, lähde. Ei riauta. Ahaa, toi käy. Ja nyt mä pelaan kaunista jalkapalloa, ei onnistu. Ei vieläkään onnistu. Puskupallo. Peitetään näin, just näin peitetään, ei anta tilaa, ei rakoja. Ei reikiä. Just noin hyvä ero, just noin. Mutta on nykyään hallittu tätä palloa. Hyvä, just noin. Lövää päin. Come on! Come on. Ei! Come on, Sam. Ei, sorry. Mutta olihan se aika. Voi vittu, tää on kyllä niin paha. Ei mitään rajaa. Ei kai tää tuu ääni. Ei mä pistä musat päällä. Sit mestareiden viikolla. Miten mä tästä tekisin? No yritän. Just näin. Hei, tästä tulee piruttua se video, kun sä vaan pidät paikalla. Ahaa, Toi pelasti sut virheen. Ei. Pistä ite musat tähän sit. Ei tarvi. Pistä ite musat. Oli peli on. 3-2. Okei. Ei! No toi jää niinku... Come on, son. Mene. Oi kiire. Se on viiteen, se on viiteen. Nyt tehdään. Jos se olisi viiteen, mä otais hävitty. Liian hidasta. Muuten hyvä. Ei vitsi, mä nyt niinku taitomaalikin taito. Yes! Se onnistu! Oh. Voi jumalauta. It's a goal! It's a goal! Tää ei saa mennä. It's a goal! Oh yes! Oh yes! Tää käteen. Kyllä pelaa. Voi saa. Tääkin Älä pystyy nyt pelaa. jaksa.